Tyhmä virolainen vittu. Kato Sipu, kato! Voi vittu. Sipu, sä häpäit tätä huomaa. Peukaa sattuu vittu. Hei, keltas kusta, keltas kusta! Hyi vittu, nissä tuli patsko! Hyi vittu! Hyi vittu! Hyi vittu! Hyi saatana! Hyi vittu, haista, haista vittu! Hyi saatana! Ai ei haise vittu, ihan paskaa! Sipu, onks tuo takapenkille? Onks... Meni ihan jumi koko äijä. Ei voida jatka seko noin paljon. Sipu, onks hyvä fiilis? Vittu hyvä! Joo, vittu nyt loppu. Eikä loppu. Joo. Niinku menee mäkkäriin. Ja me tullaan perään. Nyt se laittaa, nyt se laittaa, nyt se laittaa. Älä laittaa. Älä laittaa tää autoa kuitenkaan, mun tulee muuten huono olo. Dun, pääskäpää mutkaan. Tosin. Noi hieno. Älä! Yli vaan, hakee neskaa. Ota ikkuna kiinni. Miten voi olla jätkä noin sekasin vittu? Kännin piikki. Kännin piikki. Voi vittu. Syön sun. Voi vittu. Ai vittu homo! Perkele! Saat mulle 25 senttiä velkaa. Voi. Ei jumalauta, sattuu tää lautaa ja kaikkea. Vedätkö päästään toriin? Sipu, puhu vähän viroa. Mä räkin vittu settä keskeltä. Tänään me piämme pittuun ja piämme pittuun ja ikäs jokus. Jumalaute! Ai saatan! No huh. Sipu, miksi sä sait potkut sun työpaikasta? Ja perkele kun oli niin raskasta työtä! Ei! Laula meille, Sipu, jotain. Laula! Santa Lucia! Oli kummele, että perkele kun oli niin raskasta työtä. Voi jumalaus. Oliks huono biisi? No tässä on 16 gigaa muistia. Onneksi. Voi kuvata vittu viikot, Sipu. Oho. Mä voin kuvata vaan tunnin. Ei vittu nyt. Kerro mieluummin jotain tarinoita, Sipu. Ei mä olisin torilla, Sipu. Vitusti naisia. Me ollaan Sipu torilla nyt. Se on liikaa naisia sun hommaa. Vai vittu. Oho. Toi kummelee se hullu. Vai vittu. Pieneni 10 perkele 101 eskartti! Ai vittu. Ei varo toi ajaa tuon Ape Ojan kohti.
persee! Oi vittu. Sipo on menossa mukana. Ai vittu, nyt loppu. Sipo, monta kaljaa sulla on vielä? Ei vittu! Sun pitää ostaa lisää. Ei vittu, kello on jo yli. Baariin! Näin baariin. Ei mennä. On köyhä virolainen mies saatu. Ei riitä rahaa. Ei, kyllä riittää. Ei riitä. Ahvipoikki, onko se ahvipoikki? Lujempaa! Satan! Pärjää paikka! Tiputko kyynistä? Kurvamäki! Satan kaasupaikka! Tee pääsis tarjoa kaljaa. Pääsis tarjoa kaljaa. Ai vittu. Meillä on takana sulle pitäis kaljaa. Meillä on takana sulle pitäis kaljaa. Oot sit hiljaa vittu kun mennään ABC pihaan vittu. Niin on. Siellä vähän ihmisemmin. Vittu nää muijat katteli sua et sä näytät niinku höntiä. No eikö se oo vähän häntti? Oi vittu. Ei, Sipu on menossa mukana. Joo, nyt loppu mä oon vittu. Vittu on kulma. Sipu on ikinä nähnyt kännissä, mut nyt nää. Että vittu. Vie vaan. Ei se onneksi mene läheltä. Vittu me naurat. Eikö se oli Jerry? Eikö missään toi oo? Mitä mä olin jättänyt? Nyt on hiljaa saatana. Hapsin pihaan. Mitä Tompa kuuluu? Mitä Tompa sulle kuuluu? Hyvä. Haluais kaljaa? Kyllä mä koon. Hei, haluatko sä jättää mulle pohjat tästä? Mä jätän sulle, tai tuon Vittu. seuraavat kohtumaan. Joo. Toi on muuten siistiä auto. Tää on keltainen. Rumaan keltainen auto. Se on ihan siistiä. Ai! Mode Civic. Se on siistiä. Rääkimaussi. Mennään vittu väkkäri ikkunaan kattoo kun kaikki syö.